olen pyrkinyt nyt viestimään sosiaalisessa mediassa, aina jos on tullut uusia julkaisuja ja tosiaan niin kuin nostamaan omia juttuja esille myös niin kuin siinä kohti, jos keskustelu ajankohtaisista aiheista sitä voisi niin kuin hyötyä siitä. Sitten olen myös yrittänyt niin kuin popularisoida omia tuloksia myös blogien muodossa. Sitten olen pyrkinyt julkaisemaan Open Access-julkaisuissa aina, kun se on ollut mahdollista. Ja meidän yliopisto tarjoaa myös tämmöisiä rinnakkaistallennuspalveluja ja niiden hyödyntäminen nyt on pakko myöntää, että vähän vielä ollut laiskaa mun osalta, mutta että tiedostan sen mahdollisuuden ja toivon, että tulevaisuudessa voin hyödyntää sitäkin entistä enemmän. Ja kyllä se niin kuin selkeästi, kun katsoo niin omia julkaisuja esimerkiksi, niin kyllä kaikista viitatuimmat jutut on niitä open access-juttuja, eli sitäkin kautta niin kuin on saanut sitä konkreettista hyötyäkin siitä. Ehdottomasti. Siis ihan se on mun mielestä tosi tärkeää ja etenkin, jos me halutaan niitä norsuluutorneja vähän niin kuin rikkoa ja tuoda sitä tutkimusta, niin kuin sen merkitystä yleisesti niin kuin suurelle yleisölle, päätöksentekijöille näkyväksi ja jotenkin niin kuin parantaa sitä tutkimuksen statusta, niin musta se on tosi tärkeää, että me aktiivisesti viestitään meidän työstä ja siitä, mitä me tehdään. Ei pelkästään niistä tuloksista, vaan myös just siitä, että mitä meidän työhön kuuluu, millaisia meidän työpäivät esimerkiksi on ja miten ne tutkimusprosessit etenee. Joo, mä koen sen tosi tärkeäksi.